Ui saakeli! Rauhoittukaa! Rauhoitu! Oliko se väärin? Mitä? Oikein hyvää päivää kaikille, se on Sakapelästä taas ja tervetuloa tänne Five Nights at Freddy's Hellboundet läpipeluun pariin. Moi. Miksi mä aina terveen näitä videolossa En mä tiedä. Niin kun se ei aina oo siinä, ehkä sen takia. Ja mä kuvaan tosiaan tän sen aikaisemman videon perään, eli osa nelosen perään, eli tää on osa 5 sitten. Elikkäs me hoidettiin YÖ3, ennen me ei varmasti FNAF 1 ainakaan vielä. FNAF 2 ja 3, mä voisin ehkä näissä pelaa, toi FNAF 3 on sen verran helppoa muutenkin. Plaspeimen voisin hoitaa nytte, ainakin yrittää, se on kuulemma aika vaikea. Ainakin muistaakseni se on tosi vaikea. Fuksi ehkä. Täällä ei oo muuten enää mitään jäljellä. Hetkinen, eli nyt kun täällä on avautunut, jos me mennään nyt täältä. Onks toi nyt Venteripeeri? On, pitäiskö mun Nightmare Mangle? Tämä Mangle on sen verran nopea. Tämä Manglehän pystyy periaatteessa speedrunnaa. Tämä on aika helppo loppujen lopuksi. Et joo, kokeillaan speedrunnaa Mangle. Eli mitäs täällä niinku eroo nyt? Kaikki vaan näyttää ihan saatanan väärältä. Okei. Tuo ei oo mitään teippiä enää. Okei. No. Aha, saman tien skippi, kun mä tiedän mikä on homman nimi. Arvostaan ehkä. Wow, ne avautuu saman tien! Okei, nyt mä ymmärrän mitä tässä on eroa. Okei, tää... Kaikki nää on auki heti. Mikä toi on? Toi ei ollut Mangle, vai oliko? Okei. Okay. Siitä. Okei, okay, tää on ihan persestä. Eli kaikki nää jutut on valmiina hoidettavaksi. Jo nyt, Mangle. Vittu, okei, okay, tää on paljon vaikeampi. Unohtakaa mitä mä sanoin. Tuolla. Mulla on ihan skitsofrenikko olo tässä. Katotaan kaikkia näitä jatkuvasti. Jatkuvasti katotaan näitä. Mitä mulla puuttuu? Toi. Wow. Okei, tää on ihan perseestä! Unohtakaa mitä mä sanoin! Okei, sit mulla on vaan yksi enää. Se on toi vihreä, punainen, oranssi. Vihreä, punainen, oranssi. Vihreä, punainen, oranssi. Eiku sininen. Vihreä, punainen, oranssi, sininen. Okei. Vihreä, punainen, oranssi, sininen. Se on siinä! Jos! Sit toi. Se on siinä! Ei mitään jumpscarea. Okei, se oli helppo, koska tämä Mangle pystyy speedrunnaan tosi helposti. Tämä on tosi helppo tämä Mangle. Ja tässä oli kaikki auki valmiina. Oli toi ehkä vaikeampi, mutta samaan aikaan toi pystyy tehdä nopeammin. Et en mä tiedä, se on vähän sen rajalla, onko toi vaikeampi vai ei. Okei, nyt mä ymmärrän minkälainen Nightmare Mode. Mä en oo mennä Nightmare Modea juurikaan pelannu. Wow, tää on tää FNAF 3:sta. Onks mä syödä tää? Nyt tää... Herranen luttas. Mihin me voitais sitten mennä? Pitääkö me ottaa toi Plus Baby vai onks täällä jotain muuta? Circus Baby. Vähän houkuttelee, mut samaan aikaan ei. Okei. Okay. Mä meen tähän. Tää on ihan virhe. Mä en lukenut siis kommentteja, koska mä kuvaan tosiaan tän sen aikaisemman videon perään. Niin mä en tiedä, ootteko te ehdottanut tätä. Musta tuntuu, että te ootte semmosia sadisteja, että ootte halunnut, että mä meen tähän. Mitä sä kuuluu tehdä? Sulje ovi. Eli onks tää nyt sama juttu kuin noin kaksi aikaisempaa? Vai... Okei. Okay. Miten tää eroaa? What the fuck?! Mitä f... Okei, okay, suleks mua... Milloin mä suljen ove? Kulikko. Sain se. Okei, okay, mitä mä teen? Sulje ove! En mä tiedä mitä mun pitää tehdä. Okei. Okay. Laita kiinni. Milloin mä avaan tää? Ahaa, okei. Okay. Tässä pitää niinku tietty aika, no muuten noin suuttuu. Okei, okay, yksi aam. Okei. Okay. Avata, okei. Okay. Toi on aika... Se on herra jumala, toi on muuten ihan järtävän kokoinen toi baby oikeesti. Sulje... Katsotaan pehmoneluja. Sanoiko se puhuu, toi on hyvä avata. Okei. Okay. Kaksi aam. Nyt! Herran jumala. Tää on kuumattava. Kolme aam. Okei, okay, tää menee nopeesti. Hyvä. Me saatiin jo teippiä kolikko. Ui saakeli! Rauhoittukaa!
Rauhoitu. Okei, tuo voi avata aika nopeasti välillä. Kamo, me ei ole kaukana. Nyt! Lopettakaa heiluminen! 5 AM. Tää on ehkä viimeinen kerta. Nyt! Onnistui! Mitä vit... Yes! Mitä?! Miks mä kuulin... Eikö se oo jumpscare? En saa! Mitä vittua?! Miks mä kuulin ton beebin jahtausäänen, kun se tulis mua kohti silloin, kun mä voitin? Okei, toi oli kuumottavaa, mutta semihelppo sit, kun toi sai toi ajatuksen. Ei, jumpscare, mä tiesin. Silloin kun tosta ei tuu mitään tulee jumpscare, kuulemma tätä ei tarvi hoitaa uudestaan. Et mä en sen takia nyt kiroa, että uudestaan. Kun me mennään retuntamenuun, niin remember Jeremy, en halua mustat Jeremyä. Nyt toi on kai läpi. Ainakin sen pitää, se on ehkä... On, se on läpitte. Nightmare Fred! En! Tuhon mä en mee! Vittu, mä en pelata tää peliä läpi. Se puhuu edelleen tosta. Herra Jumala, se on lähellä. Mä voin mennä moikkaa sitä. We assure you that they are wholly untrustworthy. Okei. Mä menen moikkaan tota. Huhhuh. Okei. No mihin sitten? Foxin voice hoitaa. Kokeillaan se plus babyä, koska me oltiin äsken babyn kanssa. Me nähtiin plus babyä vieressä, eli tavataan vaan plus babyä uudestaan. Tää on siis aivan saakelin vaikea. Ja pieni varoitus. Tässä kai pitää rämpätä valoa. Eli jos teillä on jotain epilepsia, noireita tai tämmösiä, niin ehkä on taas kipata. Mä voin laittaa tähän editoraan kuva tai semmoinen jutu. Tässä mitään pitää rämpätä valoa. Mä voin editoida tähän ajan. Että joo. Koska tässä on kai pitää rämpätä tää taskulamppua, jos mä en ihan väärässä. Joo, tässä on akku tässä flashlightissa. Kokeillaan nyt aluksi tätä. Mut joo, epilepsia varoitus heikoille. Ihan varmuuden vuoksi. Okei. Okay. Herran jumala. Okei, mulla on akku. Teippi. Sain se. Missä? Mitä mä teen? Siinä. Mulla on akkua! Hei, saakeli. Missä niitä on? Siinä! Kusipää. Mä kokeilen rämpätä, koska tässä ei ole paljon akkua tässä flashlightissa. Okei. Okay. Joo, mulla on pahoja muistoja tästä. Moi! Älä tuu yhtään lähemmäs. Herran jumala. Otetaan hetki. You won't die. No missä sä oot? Siinä. I guess you forgot about me. En unohtanut. 4 AM. Okei, okay, mä pääsin 4 AM. Mihin noita voisi pavnaa? Niitä on niin monta paikkaa, mihin noita voi mennä oikeesti. Tuossa on pakko keskittyä ja kuunnella kaikki mahdolliset äänet. Toi on ihan perseistä, toi on ihan saakelin vaikee. Vittu! Toi on ihan sairaan vaikee. Mä en tiedä, mihin niitä voisi pavnaa. Se tässä on se ongelma. Tuolla! Yes! 3:lla yrittämällä. Okei, mä opin sen locationin, mistä mä en viimeksi löytänyt sitä. Se on ihan tuolla ylhäällä, okei. Hetto, mun on pakko pitää pieni tauko, sattuu oikeasti niinku vatsaa. Kun mä oon jännittynyt niin paljon. Tossakin enemmänkin se, että mä en häviä. Eikä se, että ne olisi pelottavat jumpscare, koska siinä kohtaa, kun se on vaan vituttaa, niin ei enää säikähdä. Syödään sipsipaketti. Ai saakeli, se mulla menee hyvin. Okei. Pienen tauon jälkeen mulla oli pakko istahtaa ja käydä silittämässä kissaa, niin syke vähän laski. Mulla ei syke meinaa niin iso. Pitäis oikeesti hommaa sykemittari tähän? Sitten kun näet, että se on niinku vaarallisella tasolla oikeasti tai jotain. En mä tiedä. Sykemittari olisi kyllä aika goated näihin videoihin. Mitäs sitten? Plus baby hoidettu Funtime Foxy. Onks toiseen saakeli sister locationi, missä pitää mennä se pelkkä ajatus pelottaa. Pitäisikö mä hoitaa Foxy seuraavana? Ennen hoidettu tohon, en varmasti mene vielä. Ehkä me hoidetaan Foxy nyt. Sanon tää rivi läpi. Okei.
Let's go. Wow. Foxy has been out of commission for quite some time. Joo. This series of simple repairs should return him to full working condition. Selvä. Se on teippi. Carefully pick up and place Foxy's head on his endoskeleton. Foxin pää endoskeletoni. Oh! It looks like Foxy's proprietary servo. Wow, se on ihan sekasi. It is recommended to keep an eye on Foxy at all times. Okay. We'll need to place new control fuses in the exposed. Eli pitää katse koko ajan Foxissa. Retrieve the fuse from drawer number one that matches Foxy's leg receptacle. To avoid bodily harm, wait for Foxy's legs to stop moving before inserting. Eli Foxin jalkoihin uusi fiussi. Sillä kun on paikalla. Eli mun pitää katse koko ajan Foxissa. Tää on hyvin kuumottavaa. Tossa on ykkönen. Mä katon sua koko ajan. Katso, ettei välttämättä näe sitä ja kuvaa kaikkea tässä sivuilla. Okei. Kaksi punaista. Se on toi. Mä katon sua koko ajan, Foxy. Mitä tapahtuu, jos mä en kato Foxya? Mä en halua tietää. Okei, milloin? Dyn. Tossa kohtaa se pitää laittaa. Okei. Eli... Nyt. Näin. Jee. Foxilla on jalat hallussa, onko se hyvä asia? Nyt pitää katsoa Foxissa koko ajan, kun sillä on jalat hallussa. Okei. Okay. Tuolta! Ota pois toi keskimmäinen ja laita tilalle oikee. En muuten varmana! Okei, lyönnin jälkeen sen voi ottaa. Okei. Okay. Katsotaan, kun se lyö. Ton lyönnin jälkeen. Ei. Nytkö sen voisi ottaa? Sano, kun silmälappu menee kiinni. Joo. Silmälappu menee kiinni. Okei, okay, otetaan. Mä oon valmis tähän ehkä. Sain se. Mihin tää kuuluu laittaa? Tuohon pöydälle vai? Okei. Okay. Vihreä ja sininen ja sininen. Löytyykö sekin täältä samasta? Ui, sain se. Yes. Mitä? What happened? Miks täällä meni valot? Mistä Foxy on? What? Oliko se väärin? Mitä? Mitä vittu? Vihreä, sininen. Eikö se ollut sillain? Mitä vittu? Ei toi keskellä oleva pitää laittaa sen käteen. Okei, no sen mulla meni ohitta. Joo, nyt mä ymmärrän. Okei. Nyt. Ui, mä en kuollu. Okei, milloin sen käteen voi laittaa? Noi, come on. Joo, mä tein päärin. Kakkosessa ja nelosessa. Eli noin kaksi. Kakkonen ja nelonen. Kakkonen... On missä? Kokkonen on toi. Okei. Okay. Mennä löysi sun jalkaa tuohon, koska se voi tehdä kipeetä. Okei. Okay. Katsotaan nyt tuo vaikka toi ensimmäinen. Punainen, sininen, vihreä. Vaan sua. Punainen, sininen, vihreä. Okei, okay, toi... Sininen, punainen ja sininen. Sä oot siinä, hyvä. Ei, tää on keskimmäiseen menevä. Siellä. Okei. Okay. Sitten nelonen on jossain. Niitä on katse sinussa koko ajan. Tää on siisti tää Foxin korjaus, tykkään tosi paljon. Noin. Mitä sitten? Silmä. Okei. Okay. Laitetaan toi kiinni. Eli silmä silloin, kun toi on auki. Minkä värinen silmä Foxilla on? Keltainen. Eli mä nyt on värisoke. Onks se tää? Se... En mä tiedä, onko se toi. Katsotaan näitä. Mä katon sua koko ajan, Foxy. Se ei oo toi. Se ei oo... Okei, se on silloin tää. Tää se on. Okei. Okay. Tuossa kohtaa, kun se pitää laittaa. Okei. Okay. Mä oon valmiina. Noin! Yes. Oliko se siinä? Tää oli paljon helpompi kuin ne muut. Mistä sain enemmän niinku tämmösiä leijäriä tai tämmösiä, mutta oli paljon helpompi kuin se Freddy. Okei, okay. Freddy olisi pitänyt olla viimeinen näistä korjauksista siinä tapauksessa. Nice! Saatiin vaan yksi jumpscare. Me saadaan, mikä?
Foxin Piraatti Plunder Baari. Yksi minipeli. Herran jumala, sä oot lähellä, kun mä sain sen teipin taas. Meillä on oikeasti näitä teippejä jo aika hyvin. Mutta jos mä nyt mennään tänne, niin onks täällä nyt se Parts and Service Dark Rooms? On! Wow! Pitäisikö mä mennä tohon? Toi houkuttelee mua vähän. Mä oon joskus pelannut ton. Mustakin se on aika kaoottinen. Siis se on kai niinku täysin samana minipelit, ne on vaan vaikeampia versioita. Okei, mennään tähän. Tässä on tällä viimeinen minipeli, mitä mä hoidan tässä videossa. Tässä mä oon tämän jälkeen vielä yhteen, mutta... Okei, eli ohjeet on samat. Make Reapers. Back off otan hetken päästä näin. Wow! Tää kaikki on niinku maa helvetissä tällä hetkellä. Missä vitu sirkuksessa? Sirkus Hermanni. Okei. Okay. Kasvatan kokooni. Okei, pitäis mun tehdä mitä? Ai niin, kaksi silmää piti ottaa pois. Mä en muista tarkalleen, oliko se, että kumpi? Bonnie's left eye. Toi tuolta. Noni. Great job. Okay. Deposit the left eye in the cleaning receptacle. Tonne. Näin. Now, firmly grip Bonnie's right eye and carefully remove it from its socket. Deposit the right eye in the cleaning receptacle on your right. Joo, no siis sama minipeli, mutta tämmötteinä. Emme tosta vaikeen, ehkä tän vähän. On either side of Bonnie's jaw. Okay. When done correctly, you should hear two small clicks. Well done. Hui saakeli. Eli painan varmaan samaa aikaa, mutta en painanut. Okei. Okay. Nyt täällä on vaikea kuunnella tätä, kun täällä on noinen kaoottinen musiikki. Täällä tyn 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 tulee vaan täällä. Se on toinen. Noniin, eli tää... Toho. Oi, onks se yksilmäinen? Sä oot ihan Foxin näköinen nyt. Ja sit siihen. Noin. Mitä muuten sit tehdä? Oliks se nää napit? Mä oon ihan varma. Well done. Näin. Se ei ollut vaikeampi. Mä en uskalla soittaa, tai mä en voi sitä soittaa, mutta mä en uskalla. Mä otan sen riskin, että mä saan jumpscare. Oikeas, se ei ollut sen kummallisempi. Kaikki oli vaan kaoottista. Joo. Mä sain voita. Exotic butter. Okei. Okei, mennään pois täältä painajaismaailmasta ja mennään. Olisiko mikä? FNAF 1 on vähän niinku hoidettu. Paitsi että mä tuota yö4 hoitanut vielä, en oo. Eli, jompikumpi, FNAF 3 vai 2. Me voitais mennä ehkä 2. Minä 3. 3 on helppo. Täällä kattoo, pysyykö mun teoria samana vielä tän jälkeen, kun nyt tulee vähän fantomeita enemmän tänne. Mut jo sama taktiikka kuin aikaisemmin. Tää on vähän back offa. Okei, se on tuolla. Se on heti täällä. Menet sieltä tuonne. Suljetaan sillä aikaa toi. Sama taktiikka kuin aina. Sulje. Noin. Mennä tuonne. Ei se on niin vaikeeta. Tuota tuonne. Kiitos. Joo, se menee taakse. Mennään, kun se menee taaksepäin. Ja mennään se tuolla. Joo, vähän siistiä. Voi täällä mahdollisimman vähän katsomatta tonne, jos siellä on toi Fox jossain kohtaa. Joo, älä koske Springlockia. Me tietään kyllä. Toi on Springlockin tuotosta. William Afton Springbonin puvussa. Oi. Siellä on Phantom Balloon Boy. Mutta täällä on nopeinten painelluksien kanssa. Taktiikka toimii yhä. Ei tuo Freddy, tuota ei saa kattoo. Freddy oli tuo ylhäällä. Mä en tiedä, kun se kuvauksessa. Mä veikkaan, että kuvaus näyttää ylhäällä olevat asiat, mutta alhaalla vielä ei näytä niinkään. Joo, se oli Freddy. Sitä ei saa kattoo muistaakseni. Phantom Freddy. Siellä. Se jäi tonne. Pitää varoina, että Phantom Balloon Boy pilaa kaiken, jos se tulee. Sitten uusi painallus. 2 pitäisi riittää, 2 painallusta. Laitetaan vielä 1. Videoerrori. Toi kamerasysteemi. Noin. Korjataan se. 3 aamio. Ei tää on niinku kovin vaikeeta. Ja tietääkseni tiedän, missä se on. Joo, siellähän se. Es. Veri es. Ei vaan katsota ympärillä olevia häirikköihin. Ja Phantom Balloon Boyn kohdalla ollaan nopeita. Okei. Okay. Oh, nyt se on ventissä, eikö ookki? Ui. Oi, okei, vitsi. Kai toi pysyy kiinni. Ventilation. Äkkiä täällä alkaa välkkyä valot. Ventilation on ihan perästä, kun valot alkaa välkkyä. Mutta toi on silti kiinni yhä, okei. Okay. Mä unohdin, että Phantom Mangle on olemassa. Mä unohdin, että semmonen animatronikki on olemassa. Ui. Olin odoksi nopea. Okei, okay, ollaan nopeita. Se on aina tossa. Sakelin kettu. Sieltä. Hello. Ja sitten vielä. Hi. Nyt se menee tuolta. Meipä vähän taaksepäin, hei. Vähän vaan.
Video error. No se ei haittaa meitä, tuo on Foxy, ei katsota vaan sitä. Foxy ei saa vaan kattoo. Foxy ei vaan katota. Mä välkkyy nää videoerorin takia. No se on hyvä, että mä silti näen jotain vaikka videoerror. Mä en tiedä, että se olisi mahdollista nähdä jotain videoerorin kanssa. Näköjään se on, tai sitten oli bugi tai jotain. Tuskin se on bugi. 5A ja se on toisella puolella paikkaa. Toi ventti vei sen suoraan tänne mun toimistoon, mutta ei se pääse käyttämään sitä. Wow! Hetkinen! Se on tuolla. Mä otan audiojuttu. Äkkiä. Kurjataan. Okei. Okay. Nyt on vähän kiire. Ah, me voidaan silti, kun fiksataan, niin voidaan laittaa audio. Ui, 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 ui. Sitten vielä yksi. Näin. Eikö se ole pikkuhiljaa siinä? Phone guy. Mä tein sen phone guy. Helppoa. Mä veikkaan, että ei kuitenkaan siinä vitosen kohdalla enää niin helppoa, mutta sama taktiikka pitäisi toimia kyllä ihan kaikessa varmaan. Uskoisin. Hippikajee, ja meidän palkinto on, ei mielellään jumpscare. Ei ole jumpscare. Oho! Foxy! Wow, tää on siisti. Mutta joo, tosiaan siinä olisi varmaan tän kertainen video veikkaisin. Eli meillä puuttuu 2 FNAF 2:sesta, 1 tästä, 1 FNAF 1:sesta. Sitten täällä puuttuu Phantom, hyi hitto, toi pelottaa mua. Toi pelottaa ehkä mua enemmän kuin toi sakeli Nightmare Fredbear. Innardi ollaan hoidettu, mutta ei Nightmare Modissa. Meillä alkaa pikkuhiljaa loppua minipeli. Toki Nightmare Modissa on vielä lisää. Mutta joo. Voitais muuten käydä vielä Price Connerissa, kun ei pitkän aikaan käyty siellä. Vähän leikitään, kato. Onks täällä jotain uutta? Ei täällä ole mitään uutta. On täällä puppetti. Ja se Foxy, mikä mä äsken saatiin. Tässä on FNAF Universumin Coca-Cola ja Pepsi. Kumpi kilpailee? Voi! Ja sitten pepperonimakunen limsa. Mitä mieltä te ootte? Mun mielestä kokis on parempaa kuin Pepsi Max, koska mä oon juonut Pepsi Maxia niin paljon, että mä oon kyllästynyt siihen. Normi Pepsi on kyllä hyvää. Mä sanoisin, että normi Pepsi on paljon parempaa kuin Pepsi Maxia kokis. Syödään molemmat, koska mä oon kaikki ruokavalioinen. Woo! Joten siinä on tää FNAF Elbantat video. Lastitte videosta. Jos pititte videosta, laittakaa tälle videolle tykkäystä. Tilatkaa mun kanava, mahdollisimmasta. Ja me nähdään tulevissa videoissa ja striimeissä. Ja siihen asti se on outro aikaa.